Tänään puhutaan vähän hampaiden hyvinvoinnista. Me on saatu teiltä paljon kysymyksiä siihen liittyen, että miten me harjataan hampaat, eli millä hammastahnalla me harjataan hampaat. Lisäksi on tullut kysymyksiä hampaiden valkaisusta. Ihan ensiksi voidaan aloittaa vaikka siitä, että kuinka usein hampaita pitää harjata ja kuinka pitkään. 2 kertaa päivässä on pakko, ei mitään aamu- tai illan skippailuja. Ja 2 minuuttia kerralla. Aika helppo muistisääntö. Joo. Ja paras väline tähän on tietenkin sähköhammasharja. Se on aika iso sijoitus, mutta siihen kannattaa panostaa ja se maksaa kyllä itsensä takaisin. Kyllä. Tämä on hyvä toi kyllä. Kyllä. Hammaslääkärit painottaa kyllä myös sitä, että kannattaa katsoa sitä tehokkuutta siinä ostoksessa. Toinen asia, mitä hammaslääkärit painottaa, on hammastahnan laatu. Kannattaa valita sellainen hammastahna, jossa on fluoria. Joo, siitä on saanut nyt lukea, että kannattaisi välttää sitä fluoria, ja me ollaan kyllä ihan toista mieltä, ja nyt just tuossa viime viikonloppuna tavattiin muutama hammaslääkäri, ja he olivat ehdottomasti sitä mieltä, että sitä fluoria pitää olla siinä tahnassa. Kyllä, mulla on tähän omakohtainen story. Mä käytin 2 vuotta semmoista luomuhammastahnaa, joka oli fluoritonta, ja mulla ei ollut mitään ongelmia hampaissa ennen sitä. Ja yhtäkkiä mulla tuli 7 reikää. Nyt on siis läksyt opittu. Nyt on läksyt opittu ja on siirtynyt takaisin fluoriiseen hammastahnaan. Joo, pitäkää huolta, että sitä on siinä. Tarinan opetus on se, että fluori estää hampaiden reikiytymistä. Se suojelee hampaita bakteereilta, jotka sitten taas liuottaa niitä mineraaleja, joita on hammaskiilteessä. Just näin. Sitten toinen asia hammastahnassa on sellainen kuin SLS, eli suomennettuna natriumlauryylisulfaatti, on oikea sana. Natriumlauryylisulfaattia kannattaa taas välttää hammastahnassa, eli se aiheuttaa monilla, mulla on kans Mullakin on omakohtaista kokemusta siitä, että kun käyttää hammastahnaa, jossa sitä on, niin on suu täynnä aftoja. Krisalta ei tiennyt mitä aftat on, mutta on sellaisia tosi kipeitä, haavamaisia rakkoja. Ja sit heti kun mä vaihdoin hammastahnaan, jossa ei oo sitä SLS-sää, niin ne hävis. Joo. Ja muutenkin SLS-sää kannattaa ylipäätään välttää kosmetiikassa, eli se aiheuttaa kosmetiikan vaahtoutumisen. Kyllä. Esimerkiksi jos hammastahnassa. Kyllä. Ja shampoossa. Sitten kaikkien lempiaihe, eli hampaiden valkaisu. Me puhutaan nyt lähinnä hampaiden valkaisusta kotikonstein, eli meillä on molemmille tehty kyllä laservalkaisu muutamia vuosia sitten, mutta sitä me ei suoranaisesti suositella, vaan nyt puhutaan näistä kotikonsteista. Eli me molemmat ollaan käytetty himassa sellaista aktiivihiilijauhetta petrotablettien muodossa ja mulla on ollut toi Warpaint. Aktiivihiilen teho perustuu siihen, että se imee itseensä bakteereja ja likaa. Joo, se hiili on tehty kookoksen kuoresta, mikä on aika yllättävä juttu. Ja se on niin semmoista hienojakosta, että se ei ainakaan paljon tee pahaa sillä hampaiden kiilteellä. Joo, mä ainakin suosittelen käyttämään sitä kerran tai 2 viikossa. Ihan maksimissaan 2 kertaa viikossa. Ja muutenkin valkaisevia hammastahnoja ja valkaisuja kannattaa tehdä kuuriluontoisesti, et ei koko ajan. Kyllä. Valkaisevissa hammastahnoissa ja ylipäätään valkaisevissa aineissa on liian kova hankausarvo, joka sitten taas hilaa ton hampaan kiilteen. Se mikä aktiivihiilessä on kiva, että se on tosi turvallinen. Eli toimii vähän samalla lailla kuin hiilitabletti muutenkin, että on se sitten vaikka eläimelle, jos kyykäyrä pistää, niin annetaan hiiltä, tai ihmiselle, että jos on joku luonnonkatastrofi, on ilmassa jotain myrkkyjä, niin hiilitabletit auttaa niissäkin tilanteissa. Niin vähän samalla lailla se imee itseensä sen paskan. Kyllä. Eli se hiili itsessään ei valkaise, mutta se poistaa värjäämiä ja likaa. Täydellistä, jos tykkäät punaviinistä tai kahvista. Kyllä. Hammas. Oi. Akku loppu. Ei. Vika juttu, josta me halutaan muistuttaa, josta ne hammaslääkäritkin ainakin meikäläistä muistuttaa joka kerta, on hammaslanka. Joo, ja mä en oikeastaan ikinä oppinut käyttää hammaslankaa, vaan mä luotan sitten tämmöiseen hammaslankatikkuun. Mä en tiedä mikä tän nimi on. Joka tapauksessa tuolla päädyssä on hammaslanka, joka sitten vaihdetaan aina käytön jälkeen.
Ja vähän samalla tyylillä kuin hammasharjaa, eli tikku suuhun ja sitten vaan käy noin hammasvälit läpi. Ja Tosi kätevä. Se on tosi kätevä, eikä ole vaarallista, jos sieltä välillä tulee verta. Eli se tekee niille ikenille vaan hyvää. Kyllä. Ne tärkeimmät asiat, mitä sun tulisi siis muistaa, on se hampaiden pesu 2 kertaa päivässä. Se on se kaiken A ja O. Ja 2 minuuttia kerrallaan. Kyllä. Sitten tulee oikeastaan toi hammastahna, eli siinä kannattaa olla fluoria, välttäkää sitä SLS:ää. Kyllä. Ja muistakaa sähköhammasharja. Ja jos haluatte valkaista hampaat, niin muistakaa tehdä se kuuriluontoisesti. Ihan täydellinen joululahja, toive tai joululahja jollekin läheiselle on tommonen kunnon sähköhammasharja. Jos sun mielestä meiltä jää jotain tärkeitä pointteja sanomatta tältä videolta, niin kommentoi tuohon alas. Mekin halutaan kuulla ne teidän mielipiteet. Hei, kiitos taas kun katsoit ja palataan muutaman päivän päästä. Moikka!